maailmaan kaada nyt, mutta näette miten helppoa se on. Eli toi oli se ensimmäinen vaihe. Ja siinä tosiaan niin Ravo laittaa vähän leveämmälti tänne kulman. Ja ensin reilusti kipsiä sinne. Ei kannata säästellä ja miettiä sitä, että meneekö ne liikaa. Se ylimääräinen, niin sen saa aina pois tässä vaiheessa, kun niitä kulmia tasotellaan. Se on helppo ottaa pois, mutta hiottaessa se ei ole enää kiva, jos siellä on ylimääräistä oikein paljon. Mä en ainakaan tykkää hioa. Tietysti jos oikein hirveästi tykkää hiomisesta, niin sittenhän se kannattaa, mutta on vähän tylsää touhua. Sitten laitetaan tänne toisellekin puolelle. Tässä on se olennainen juttu, niin nyt näette tuot vähän loistaa nuo reijät, niin sen lisäksi, että se liimataan tonne tuo kulmasuoja, niin nyt noista reijistä menee pikkusen tasotetta tonne kartonkipintaan, niin myöskin se osaltaan lujittaa sitä ja kiinnittää vielä paremmin sen listan tuohon kulmaan. Eli niissä ennen vanhaa, kun tehtiin niissä kartonkinauhoissa oli semmoiset pienet metallilistat. Tiedän toki, että aika paljon vielä rautakaupoissa myydään ja maalarit käyttää sitä metallista semmoista. Niin se on ne liuskat. Se vaatii kyllä enemmän ammattitaitoa. Meikäläinen on tämmönen entinen timpuriretku. Parikymmentä vuotta varmaan oli timpuriretku kaulassa. En mä näitä tasotehommia tehnyt. Mun setäni teki ne aina mulle, kun se oli maalarimestari. Mä tein timpurin hommat. Mutta mä kysyin siltä, että miten tää homma tehdään, miten noi kulmat tehdään. Ja se on opettanut mulle nää ja tässä kun näitä näytöksiä tekee, niin työntekijää se opettaa. Eli nyt lähdetään taas ottaa niitä ylimääräisiä pois, eli nollataan toi reuna tuolta. Noin, ja sitten otetaan tosta vähän ellemmällä kädellä tosta keskeltä. Poistutaan ylimääräistä. Niin ollaan siihen nyt tyytyväisiä vähän aikaa. Otetaan tuolta toiselta puolelta ylimääräiset pois. Pieniä määriä sinne voi jäädä raitoja ja kaikki. Ne on seuraavan päivän hiottavissa. Isoja kylppejä, niitä pitää varoa. Tuossa on liian vähän vielä. Vähän semmoista hieromista. Nyt aletaan olemaan tyytyväisiä. Tohon jäi tommonen pieni, mutta näin vitti koskea siihen enää. Se lähtee hiekkapaperilla huomenna pois, jos se vielä tehdään. No niin, nyt meillä on kulma siinä suojattu. Saumattu kulma suojattu Hydrokin tuotteella. Seuraava työvaihe on sitten se, että lähdetään tekemään reikää seinään. Ja reikähän tietysti voi tulla seinään ihan minkä perheriidan seurauksena. Siellä voi olla se Eetu Petteri pitänyt ne pikku bileet siellä meidän äiti ja isukin huoneistossa. Ja meillä on vähän kavereitten kanssa testattu tuon kipsilevyseinän kestävyyttä. Meneekö nyrkki läpi tai jotain pullo osunut vähän. Eli kipsilevykään ei kestä ihan mitään vaan, että vaikka on nyt kysymyksessä erikoiskova levy, niin sinne voi tosiaan tulla se reikä. Se voi olla minkä kokoinen vaan. Se voi olla rasia reikäkin. Halutaan joku rasia piiloon, otetaan rasia pois siitä ja sitä ei tarvita enää. Meillä on tullut sinne se reikä.
oli se sitten mikä hyvänsä. Niin, siihen löytyy laastari, kipsilevypaikka. Muun muassa Starkin hyllystä löytyy kipsilevylaastareita. Se on tämmönen paketti. Täällä on 12 kappaletta paikkoja. Ja ylimääräisiä, kun näitä yhden tartti. kaikista pienimpiä, jotka ehkä soveltuu parhaiten jonkun ison ruuvin kannan tai propun paikkaamiseen. Tämä metallilevyn koko on tässä noin 50 milliä kertaa 50 milliä. Näitä oli se 2 kappaletta. Sitten löytyy tämmöisiä isompia, missä on 150 kertaa 150 milliä tää Tommonen tuli pistetty. alumiinilevyn koko. Niitä oli 5 ja sitten 5 kappaletta tämmöistä, missä on 100 kertaa 100 tää alumiinilevyn koko. Nyt kun katsotaan, niin toi näyttäisi aika hyvä toi 100 kertaa 100. Et se saa olla vähän niin kuin isompi tää paikka, mitä se reikä on. Homma lähtee tietysti siinä käyntiin, että Starkilta kun on haettu niitä paikkoja, niin vähän putsataan näitä reunaa. Ennen vanhaa se tehtiin niin, että tähän sahattiin tämmönen 4-mallinen aukko, tämmönen vaikka 200 kertaa 200. Laitettiin vaneria tai puuta sinne taakse. Sen jälkeen kun se oli tehty, niin otettiin se levypala siihen päälle ja sitten laitettiin joka saumaan näin kartokisaumanauhat, ettei se halkee uudestaan siitä ja sitten tasoitettiin yli. Nyt me putsataan vähän tätä, otetaan kaikki ylimääräinen irtonainen pärsä täältä pökö kartongin jäysteet pois, niin että se tulee puhdas alusta siihen. Tässä on tarra tässä taustalla. Tää pysyy kiinni sen aikaa siinä seinässä kun tarviikin. Eli keskeisesti tuohon reijän päälle pistetään se laastarikiksi levypaikka. Noin. Se on siinä ja pysyy. Toi ei vielä riitä äitiä ja isiä vakuuttamaan, että mitään ei ole tapahtunut. Tää käy myöskin sit semmosessa tapauksessa, ovi avataan ja siinä on se ovistoppari ja se on tehnyt reijän siihen seinään. Semmonenkin reikä voidaan paikkaa. Ei mitään, joo, toi ei riitä vielä, että laitetaan tommonen paikka. Toki voidaan siihen taulunkin laittaa päälle ja mennä sillä. Sillä niinku. Meneehän se piiloon niinkin, mutta se reikä on edelleen siellä. Nyt lähdetään tasoittamaan taas. Otetaan Pro Mix Mega J:tä. Painetaan siihen reijän kohtaan, missä keskustaan, niin painetaan eritoten sinne niin kuin, vähän enemmän niin kuin, sitä tasotetta. Tuossa on toi malli, mä näytän sen kohta. Eli kun sinne painaa vähän enemmän sitä tasotetta, niin se tulee tuolta taustalta. Voit tästä käydä kattoo sitten sinne, niin se tulee läpi sieltä ja se vahvistaa myös sitä reijän kohtaa lisää. Plus se, että kun tasotetta menee näistä pikkusista verkonreijistä plus sitten vielä tuolta alumiinilevyn reijistä läpi, niin se myöskin liimaa vielä paremmin ton paikan siihen paikalle. Eli nyt kun meillä on siellä sitä tasotetta reilusti taas, mä oon aina sanonut, että tämmönen lastan leveyden verran joka suuntaan kun laittaa joksenkin niin ylistä, niin sen saa nollattua tonne reunoille. Tosiaan pikkusen siitä keskeltä painaen. Sitten lähdetään ottaa niitä ylimääräisiä taas pois. Sieltä ensin reunolta nollataan noin. Reunolta nollataan ja sitten keskeltä hellällä kädellä. Otetaan ylimääräiset pois. Niin ei sinne jää mitään isoja patteja. Noin. Nyt meillä on tehty kipsilevypaikka. Eli nyt sitten kaikissa näissä tapauksissa niin tasoite kutistuu hieman. Siinä on kosteutta, vettä olemassa. Niin silloin se kutistuu ja vähän pienenee. Niin se ei yksi tasoituskerta ei riitä missään nimessä. Eli huomenna tehtäisiin aamulla se uudestaan. Tuo sauva, tää kulma, kipsilevypaikka.